Jokaisessa projektissa tietysti tärkeintä on ne opiskelijat ja oppilaat. Eli nyt käydään läpi se, millä tavalla oppilaat lisätään sinne projektin TwinSpaceen. Niin kuin ollaan jo käyty läpi, täältä eTwinning-osiosta näkyy tämä My Projects. Ja ajattelin, että käydään nyt lisäämässä tänne opettajan testiprojektiin oppilaita. Eli sinne TwinSpaceen pääsisi tästä My Projects-osion kautta, mutta siinä on helpompi mennä täältä oman profiilin alta. Mennään sinne tuolta My TwinSpaces-linkistä. Täällä My TwinSpaces-sivulla näette joko useamman TwinSpacen, tai sitten jos teillä on vain yksi, niin te menette tästä suoraan sinne yhteen TwinSpace-työskentelytilaan. Mutta me ollaan nyt menossa tänne opettajan testiprojektiin. Mennään siis Members-välilehdelle ja klikataan Add Invite Members ja Add Pupils. Näytän sellaisen vaihtoehdon, että tähän lisätään uusia oppilaita. On mahdollista myös lisätä sellaisia oppilaita, keitä teillä on jo ollut. Ja sitten on myös mahdollista tuoda opiskelija- tai oppilaslistoja Excel-tiedostoina. Mutta tämä tapa, minkä näytän nyt, on varmasti se tavallinen. Tähän ilmestyy jokaiselle oppilaalle tai opiskelijalle oma rivi, johon kirjoitetaan etunimi, sukunimi ja käyttäjätunnus muodostuu tähän automaattisesti. Ja myös salasanat voi ohjelmoida tulemaan tähän automaattisesti. Ja sitten siitä valitaan tämän käyttäjän rooli. Eli annetaan tähän nyt sitten vaikka nimeksi Anna oppilas, jolloin tuo käyttäjätunnus tulee automaattisesti. Ja tuosta voi klikata Generate Passwords, niin se salasanakin tulee automaattisesti. Minä voin valita täältä nyt sitten joko oppilas tai oppilasadmin. Täällä oppilasadminilla on vähän enemmän oikeuksia, mutta nyt annetaan nyt tälle oppilalle nämä tavallisen oppilaan oikeudet. Ja tuosta kun klikkaa Show Passwords, niin näkee tuon kirjaimina ja numeroina tuon salasana. Nyt me lisätään tämä ja lisätäänpä vielä toinenkin. Tällä tavalla siis lisätään kaikki oppilaat tai opiskelijat, ketkä tähän halutaan tänne TwinSpace-työskentelyalustalle mukaan. Ja klikataan Add Pupils to TwinSpace. Tässä on tärkeä kohta. Tuossahan siis näkyi vain ne salasanat ja käyttäjätunnukset hetken aikaa. Jos haluat ne ladata PDF-nä, niin klikkaa tästä Download Password Card, jolloin voit siis saada ne tiedostona, jossa sitten voit printata tämän ja antaa jokaiselle oppilaalle sitten ja opiskelijalle tämän ikioman password cardin tai salasanakortin. Voit tietysti pyytää oppilaita vaikka ottaa kuvan tästä omasta käyttäjätunnuksesta ja salasanasta. Eli periaatteessa tämä on kyllä aika helppo tapa lisätä näitä opiskelijoita ja oppilaita. Näytänpä vielä, että millä tavalla sitten oppilaat ja opiskelijat pääsee sitten sinne TwinSpaceen, koska se on vähän erilainen kuin miten sinä itse opettajana pääset sinne. Heille tulee tähän käyttäjätunnuskorttiin nyt sitten tämä osoite, josta he pääsee. Käydäänpä katsomassa, miltä tämä näyttää oppilaan tai opiskelijan silmin. Kuten näkyy, tämä on vähän erilainen kuin opettajilla. Tämä aina tuo sama osoite, joka näkyy tuossa
osoiterivillä. Nyt meillä oli se Anna-oppilas, niin kokeillaanpa, miltä tämä näyttää hänen silmin. Eli Anna-oppilas kirjoittaa käyttäjätunnuksen Anna.oppilas ja sen salasanan, jonka hän on saanut opettajalta ja kirjautuu sisään logeen. Ja tällä tavalla Anna-oppilas pääsee tänne projektin TwinSpace-työskentelytilaan. Eli hänelle näkyy sivut, materiaalit, foorumi, nämä tapaamiset ja jäsenet. Mutta hän ei esimerkiksi pääse sitten editoimaan tätä sisältöä. Ja nämä oppilaat näkyy sitten ja opiskelijat näkyy täällä tämmöisinä kirjayhdistelminä. Tällä hetkellä heillä ei ole esim. Profiilikuvia tai ei ole tuollaista profiilia, jota voisi mennä katsomaan.